Mitäs täällä oikein on? Öljy. Ilman korkkia. Ei näin. Tyhjä. Tästä voi ottaa korkin pois ja heittää sekajätteeseen. Ei tää kuulukaan tänne. Mikä tää on? Aerosoli. Aerosoli tarkoittaa painepakattua suihkepulloa. Nää on kyllä kaikki vaarallista jätettä. En mä näitä jaksa lajittaa. Laitetaan tänne. Voinkohan mä nää tänne? Ehkä nää kuuluu lajitella. Tänhän varmaan voi laittaa tänne. Ei, kansi kiinni. Mihin tää laitetaan? Tää on tyhjä. Viedään metalliin. Näillä mä kyllä maalasin, mutta ei näissä enää maalia oo sekajätteeseen. Nää on moottorivälineisiä. Eikös nää oo öljyä? Ei kun näissähän olikin bensaa. Nää menee liuvottimiin. Tästä mä en tiedä minne tää lajitellaan. Mä taidan pistää tän tänne hyllylle. Myrkyt. Tässä on jonkunnäköistä myrkkyä, mutta pitäisiköhän tämä jollain lailla merkata, mitä tää sisältää. Sitten mulla oli vielä näitä. Näähän ei taida tänne kuulua. Nää pitää viedä apteekkiin. On tärkeää, että lajittelet vaaralliset jätteet oikeaan paikkaan, koska jätteethän ei jää meidän pihalle, vaan näitä tullaan vielä käsittelemään. Jos et tiedä, mihin laitat jätteen, niin tule meiltä kysymään. Me olemme teitä varten.